Esiintyvät taiteet ovat olleet intohimoni niin kauan kuin muistan. Olen nauttinut ja suorastaan rakastunut esiintymistä. Tanssin, lauloin ja esiinnyin olohuoneessa television edessä, kun olin vasta oppinut kävelemään. Aloitin balletin 5-vuotiaana ja huomasin löytäneeni paikkani, johon kuuluin ja josta tuli suuri osa identiteettiäni. Olen päässyt vuosien varrella olemaan mukana useissa upeissa projekteissa, kuten musikaaleissa, musiikkivideoissa ja leffoissa. Esiintyvät taiteet ovat antaneet minulle upeiden kokemusten lisäksi myös niin paljon muuta. Esimerkiksi oma luovuus ja johtaminen tuntuu paljon luontevammalta. Kun olin 5-vuotias, eräs huipputason ballerina kertoi näkevänsä, että minusta tulee jotain suurta. Sanat jäivät tiukasti sydämeeni ja motivoivat vielä tänäkin päivänä. Sanoisin, että minun suurin saavutus on mun lukion tanssidiplomi A Little Gatsby, jonka ohjasin, koreografisoin ja jossa esiinnyin upeiden tanssijoiden kanssa. The performing arts makes me who I am. The stage is my home.